Tuntuukin, että edustaja Tynkkynen, joka nyt on jo poistunut salista, on viettänyt enemmän aikaa viime kaudella TikTokissa kuin tässä salissa. Suuri osa edustajista täällä on jo oppinut, että jos menee puhumaan löysiä, niin Tynkkyseltä kyllä saa mitä tilaa. Jouduin äsken poistumaan täältä tunniksi vain ministeriryhmän kokoukseen. Se oli se syy. Ja totta kai menen sinne, koska edistämme siellä perussuomisten tavoitteita hallituksen kautta. Sekö teitä varmasti ärsyttää, niin ihmettele. Mutta te olette huolissaan siitä, että olenko minä täällä salissa vai olenko ollut TikTokissa, niin katsotaanpa teidän tilastot. Te olette, Eveliina Heinäluoma edustaja, tehneet aloitteita 1. Minä tein 27. Te olette tehneet kirjallisia kysymyksiä 13. Tein 29. Puheenvuoroja te olette täällä salissa käyttäneet 97. Minä olen käyttänyt 410. Miten te, edustaja Heinäluoma, kehtaatte väittää, että en olisi ollut salissa, kun olen paljon enemmän kuin te?